Jyrki. Joo. Pitäisikö soittaa pojille? Soitetaan pojille. Kori ja siiäkin. No Jyrki tässä. Ihan semmoista lähi kyselevää, että onko se kuinka normaalia hikoilla todella voimakkaasti, vaikka ilmastointi on autossa aivan täysillä? No ei ole kyllä normaalia. Kyllä auton sisätiloissa täytyisi olla miellyttävän viileä, vaikka ulkona olisi kuinka kuuma keli tahansa. Joo. Teidän pitää tulla tähän meidän korjaamolle. Joo. Tarkistetaan ilmastoinnin toiminta. Lähdetään siitä liikenteeseen. Kiitos. Kiitti, hei. Ajetaan pojille. Täällä on aika lämmin. Tullaanko me ulos autosta? No siltä näyttää. Ei muuta kuin nouskaa vaan autosta Majan sen sisälle. Te voitte mennä tuonne toimistoon odottamaan ja sieltä voi löytyä kylmää juomaakin. Vähän tasoittamaan tuota hikoilua. Kiva. Hyvä. Pyöryttää. Onkin vähän. Se on todella ikävä, jos deodorantti pettää jo matkalla tansseihin. No, nyt se hikoilu ei ainakaan ilmastoinnin toimimattomuudesta ole kiinni. Se on kyllä totta. Kiitoksia vaan. Moro.